optiot pois, kun emme niitä tarvita. Niin, joo. Ei mitään tosiaan tervetuloa nyt sitten tähän palvelujärjestelmään lainsäädäntöosioon. Ja tarkoitus on käydä niin kuin yleisellä tasolla palvelujen tuottamiseen liittyviä asioita läpi, mitkä vaikuttaa palvelujen tuottamiseen. Ja täällä on nyt palvelujärjestelmään liittyviä asioita sekä lainsäädännön viitekehystä. Ja tuossa oikeastaan vähän lyhyesti jo sivuttiinkin Annun kanssa sitä, että me ollaan itse aika innostuneita oltu tästä opintojaksosta. Ja tämä voi olla myöskin niin kuin siinä mielessä vaikea hahmottaa, että jos olet niin kuin tehnyt esimieshommaa aikaisemmin, niin olet varmaan niin kuin enemmän kiinni siitä tavallaan niistä lainalaisuuksista, mitkä vaikuttaa siihen palvelujen tuottamiseen, mitkä vaikuttaa palvelujärjestelmään. Mutta jos et ole esimiestyössä ollut tai jos tämä on niin kuin vieraampaa, niin tästä tulee paljon semmoista niin kuin ylätason asiaa. Älä pelästy. Jos ja kun tulee uutta asiaa, niin se toki kestääkin vähän aikaa ehkä ennen kuin sinne pääsee sisälle. Mutta miksi tämä on niin tärkeää tavallaan tämä opintojakso ja tämä aihealue on siinä, että me jokainen opittaisiin ymmärtämään tavallaan ne lainalaisuudet, miten se meidän palvelujärjestelmä toimii, että mistä ne vaatimukset tulee sinne, mitä tehdään ja miten tehdään. Ja nämä on oikeastaan, niin kuin, nyt kun ollaan täällä kehittämisen ja johtamisen koulutusohjelmassa, niin nämähän on niitä semmoisia ihan ydinasioita, varsinkin kun puhutaan kehittämisestä ja johtamisesta. Tänä päivänähän myöskin niin kuin kehittäminen, se ei ole pelkästään johtajuuteen liittyvä asia, se voi olla itsenäinen tehtävä, mutta se voi olla myöskin niin kuin ihan meidän jokaisen tehtävän niin kuin sisälle rakennettu toiminto. Ja meidän tämän aamupäivän tämä voi olla vähän puuduttavakin sitten tämä luento-osio. Mä olen sitä mieltä, että tietyt asiat käydään niin kuin aika perinteisesti läpi ja musta tässäkin on nyt semmoisia elementtejä, että nämä on niin kuin mun mielestä korrektia käydä tämmöisellä niin kuin luentotyyppisellä opetuksella läpitte. Jos teillä tulee kuitenkin kysymyksiä, niin keskeyttäkää, kommentoikaa ja pidetään sitten paussi, että te sinne näivety sinne ruudun taakse. Tai jos te ette ymmärrä jotain, mitä mä selitän huonosti, niin sitten te vaan keskeytätte ja kysytte. Se on ihan sallittu. Mutta nämä sisältöalueet, mitä me tänään harpotaan läpi, käydään vähän käsitemäärittelyä. Sitten me käydään palvelutuotantoon ohjaavaa viitekehystä. Lähinnä me keskitytään kansalliseen ohjaukseen, STM ja hallitusohjelmaa ja sitten hiukan lainsäädäntöä. Ja mä yritän pikkusen enemmän tuohon valvontaan nyt tänään ottaa kiinni, koska meillä on vuoden alussa tullut aivan uusi valvontalaki soteen ja siellä on hyvin oleellisia asioita, mitkä teidän on niin kuin hyvä tietää. Ja tuo valvonta on semmoinen, että se ei välttämättä näyttäydy aina niin kuin kauhean selkeästi ja ne valvonnan tavallaan ne tasot, niin siinäkin mielessä niin kuin palvelujen tuottamisesta, että nähdään se, että palvelutuotanto on myös julkisen puolen valvonta ja miten sitä valvotaan, niin on tärkeää ymmärtää. Ja tuon valvonnan kautta tulee syvyyttä myöskin niin kuin tähän aihealueeseen, mitä me käsitellään. Sitten me käydään sitä sote-palveluiden järjestämisvastuuta läpi, hyvinvointialueet julkisina palveluntuottajina ja pikkusen monituottajamalli. Mä voisin ajatella myöskin, että harva pääsee semmoiseen tilanteeseen, että pääsee ihan konkreettisesti, jollei ole yksityisen puolen palveluntuottajana, niin konkreettisesti siinä omassa tehtävässä julkisen puolella niin kuin näkemään, että mitä ne prosessit on ostopalveluissa ja palvelusetelissä. Ja ei toki nyt voida niihin kauhean syvälle mennä, koska nekin on aika laajoja kokonaisuuksia, mutta vähän palveluseteliasiaa mä yritän teille avata, koska se on myöskin yksi tämmöinen niin kuin kasvava trendi ollut tässä männävuosien aikaa ja kasvaa edelleen. Ja sitten yhdyspinnoista ja yhteistyöstä vähäsen. Eli siihen aiheeseen liittyen, mitä me ollaan Annun kanssakin todettu ja monen muunkin kehittämisen ja johtamisen opettajan kanssa, kenen kanssa mä teen yhteistyötä, että se on ihan hirveän tärkeää, että me tunnistetaan ja tunnustetaan se meidän erilainen osaaminen
Ja me arvostetaan omaa ammattitaitoa ja kaverin ammattitaitoa, miksi me tehdään töitä. Ja siinä on ollut myöskin yksi syy, miksi me haluttiin, että te teette hyvin heterogeenisistä ryhmistä yhteistyötä. Että teillä on myöskin niin kuin mahdollisuus niin kuin tuoda sieltä oman koulutusnäkökulman kautta koulutuksen ja sen työn niin kuin kentän näkökulmia siihen teidän yhteiseen tuotokseen, jolloin toivon mukaan myöskin edesautetaan sitä, että meillähän on vallitsevia käsityksiä siitä, että kun sosiaali sitä ja terveys tätä, niin meidän pitäisi kyllä niistä päästä eroon. Ja se tapahtuu yleensä sen yhteistyön kautta ja johtamiseen liittyen, kehittämiseen ja johtamiseen liittyen, niin siellä on vahva integraatiovaade. Ja siksi on myöskin tämä niin kuin Framilla. Hei, ihan pieni katsaus tässä pikaisesti. Nyt reaktionappulat on kyllä otettu Zoomista. Ja mahtaakohan näitä löytyy? Ei löydy muuten nyt sitten ainakaan mun Teamsista näitä samoja. Mutta pistäkää hei peukku ylös, jos nämä sisältöalueet, mitä tänään käydään läpi, on teillä arjesta jo aivan täysin tuttuja. Kenelle tämä on selvää pässinlihaa tämä aihealue, mitä käsitellään aamupäivään, niin pistäkää peukku ylös. Jees. Jonkun peukun mä näin. Tehdä sitten niin päin, että ne jotka, kenelle tämä ei ole niin kauhean tuttu juttu, niin siellä on se semmoinen, mikä toi on toi tommonen yllättynyt, tommonen. Niin pistäkää niitä Framille. No niin just. No niin, okei, eli niitä on selkeästi enempi, että ollaan aika vieraalla aihealueella. Hyvä, kiitos. Ensimmäisenä vinkkaan teille. THL-sivulta löytyy sote-sanastot, missä on käsitemäärittelyt. Ja olette missä tahansa työtehtävässä, niin on ihan korrektia nyt tämän uuden uudistuksen myötä niin käydä vähän tsekkaamassa, että miten meillä nykyisin käsitteet määritellään. Ja meillä on, tulitteko te muuten nyt mun mukaan? Näettekö te tämän jaon tällä hetkellä? Kyllä näkyy. Näette ihan tämän kauhean härpäkkeen tässä. Joo. Täällä on vielä tämmöinen hieno käsitekaavio, mistä nämä löytyy, mitä on näiden käsitteiden suhteet. En mä tähän sen sitä, että me nähdään se kantas, tai se toi sivu, ei me sitä THL-sivua nähdä tällä hetkellä. Okei, no niin. Mutta mä pääsin itse sinne, kun mä linkkasin tuossa tuota linkkiä, niin sinne pääsee niin ihan itse tuosta sitten. Kyllä. Eli täällä mä oon tehnyt hyperlinkit teille, että te löydätte kaikki viitatut materiaalit niin suoraan näiden hyperlinkkien kautta ja nimenomaan tuot käsitekaaviosta myöskin. Ja näköjään nyt sitten oppia sekin, että ette tule mukana. No voitte sen kurkata, se on aika hirveä härpäkesiä, mutta mä otan ihan muutaman asian nyt sieltä sote-sanastoista esille. Miksi nämä on tärkeitä on sen takia, että lainsäädännössä ja virallisissa teksteissähän käytetään tiettyä termistöä. Siis, jos mä nyt sanon tällä hallintojargoni, niin jos et ihan täysin ymmärrä, mitä tarkoitetaan tietyillä käsitteillä, niin tiput siitä kontekstista pois. Ja siksi on niin kuin tärkeää, itse asiassa te olette nyt kuitenkin niin kuin ylempää korkeakoulututkintoa myöskin suorittamassa. Niin on tärkeää myöskin huomata, että meillä on niin kuin käsitteillä sisällöt ja olisi hyvä, että meillä on sosiaali- ja terveystoimessa niin kuin samat sisällöt niillä, niin se aina helpottaa sitä meidän yhteistä keskustelua, koska meillä on muuten jo lähtökohtaisesti niin kuin terminologia ja tulokulma ehkä tilanteesta riippuen pikkusen erilainen, niin sote-sanasto ja nykyaikaistettu sote-sanasto, niin sen on tarkoitus myöskin tuoda meitä yhteen. Me puhutaan niin kuin samoista asioista samoilla nimillä. Ja asiakas on aina se toimija, joka on siis nykypäivän termi, aktiivinen toimija, joka hankkii tai saa palveluja. Ja asiakas voi olla ja toimija voi olla tilanteesta riippuen myöskin joku muu kuin tämmöinen kahdella jalalla kävelevä henkilö tai muutoin kävelevä.
sosiaalihuollon ja terveydenhuollon asiakkaita kutsutaan asiakkaiksi ja potilaat on terveydenhuollon asiakkaita. Eli tämähän on ollut vuosikausien niin kuin, tavallaan semmoista niin kuin kädenvääntöä. Potilassanahan siis on olemassa lainsäädännössä ja on edelleen olemassa ja potilaalla tarkoitetaan terveydenhuollon asiakas. Tämä on vähän monimutkainen, mutta on vuosikausia käyty jo keskustelua siitä, että potilassana on ehkä enemmän niin kuin sellainen tekemisen kohde, asiakas on aktiivinen toimija. En mä lähde tähän filosofiseen keskusteluun, eikä meidän kannata siihen lähteä, mutta tämä on niin kuin mielenkiintoista, että mua pääsi yllättää, että sote-sanastoihin oli otettu niin kuin tämä terveydenhuollon asiakaskäsite. Anyways, potilaistahan puhutaan kuitenkin edelleen, mutta siellä on se asiakaslähtöisyys-idea myöskin ymmärtääkseni taustalla. Ja asiakaslähtöisyys on nimenomaan sitä, että asiakas on se aktiivinen toimija, hän on mukana, hän ei ole tekemisen kohde. Ja se, että asiakas on niin kuin samalla tasolla ja nämä punaiset kohdat, niin nämä on semmoisia, mitkä kyllä kannattaa tosi vahvasti nyt niin kuin mieltää, ymmärtää ja sisäistää, että me ollaan tasa-arvoisia meidän asiakkaiden kanssa. Meillä on niin kuin tehtävämme, ammattimme, koulutuksen puolesta niin kuin enemmän velvoitteita tehdä itsemme ymmärretyksi kuin mitä asiakkaalla on. Mutta ajatus siitä, että asiakas tietää ne omat asiansa yleensä parhaiten ja pyrkimys on enemmänkin tämmöiseen tasavertaiseen kumppanuuteen kuin siihen, että asiakkaalle määritellään asioita, vaikka sitä joudutaan tekemään niin sosiaali- kuin terveydenhuollon puoleen, koska ollaan niin vaikeissa käsitteissä, isoissa palveluviidakoissa, ollaan toimenpiteissä, mitä asiakkaat ei ymmärrä, niin meillä on silloin niin kuin velvollisuus kertoa asiakkaalle, mitä tapahtuu ja millaisia vaihtoehtoja on olemassa. Sitten tulee muutama tämmöinen kiinalaisempi käsite, mitkä on nyt tätä hallintojargonia, eli sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisvastuu. Ja tämä on yksi, mikä nyt tulee näistä lainsäädännöistä ja virallisissa teksteissä. Ja se on ihan selkeästi nyt sitä, että ensinnäkin viitataan siihen, että järjestämisvastuu on viime vuoden alusta alkaen ollut hyvinvointialueen pääsääntöisesti ja näillä Helsingin kaupungin ja HUS-yhtymän palveluissa, siis sote-palveluissa. Tarkoittaa sitä, että järjestämisen vastuu, se mikä ennen oli kunnilla, siirtynyt hyvinvointialueille. Ja järjestämisen vastuu ei vielä tarkoita sitä, että itse tuottaa ne palvelut, vaan pitää järjestää tietyllä ehdoilla ne palvelut. Täälläkin on ihan sama, mikä on aikaisemmin kuntalaistakin nousi ylös, on se, että silloin voidaan järjestää ne palvelut ja palvelun järjestäjä voi päättää, miten järjestää ne palvelut. Se voi olla myöskin ostopalveluna tai omana tuotantona tai niiden yhdistelmänä tai. Palvelun järjestäjä on se palvelun antaja, jolloin no niin, otetaan uudestaan. Palvelunantaja, niin jolloin sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisvastuu tai yksityinen palvelunantaja. Eli palvelun järjestäjä on sellainen, joka järjestää joko on tämä järjestämisvastuullinen julkinen toimija, eli hyvinvointialue, tai yksityinen palvelunantaja silloin, kun ne palvelut myydään suoraan sille asiakkaalle. Eli tämä yksinkertaistettuna tarkoittaa sitä, että palvelun järjestäjä voi olla se julkinen hyvinvointialue tai sitten esimerkiksi Mehiläinen, joka tuottaa suoraan vaikka lääkäripalveluja, niin että me voidaan käydä rahan kanssa sitä ostamassa. Ja palveluntuottaja on taas se palvelunantaja, joka saa aikaan näitä sosiaalipalveluja. Ja täällä tullaan nyt näihin monimutkaisiin käsitteisiin vielä tavallaan siitä, että palvelunantaja voi joko, täällä on hienot termit, saa aikaan sosiaalipalveluita tai näitä terveyspalveluita tai yhteisiä palveluja joko tuottamalla niitä itse
tai osittain alihankintana. Ja sama taho voi olla palvelujärjestäjä ja tuottaja, eli just esimerkiksi tämä hyvinvointialue tai Mehiläinen, niin riippuu siitä, että kenelle sitä palvelua tuotetaan. Ja nämä on nyt hiukan monimutkaisia nämä käsitteet. Näissä on ihan logiikka olemassa, kun nämä lukaisee tuossa ajatuksen kanssa, mutta sen, että ymmärtää, että meillä on niin kuin julkisia palveluja, missä on palvelujärjestäjiä, ja sitten meillä on näitä yksityisiä palveluja, missä on palvelujärjestäjiä, mutta ne kohderyhmät voi olla eri. Mutta esimerkiksi Mehiläinenhän voi olla myöskin tuottamassa ostopalveluna tai palvelusetelipalvelu tuonne julkiselle järjestäjälle, jolloin niin hän on silloin palvelun tuottajan niin kuin roolissa, eikä järjestäjän. Sitten vielä tuosta käsitteistä, niin sosiaali- ja terveydenhuollon yhteensovittamisesta. Tavallaan tämä käsitemäärittely avaa myöskin sitä palvelutuotannon, palvelujärjestelmän niin kuin muodostumisen taustaa. Ja kun tämä yhteensovittaminenhan tarkoittaa sitä, että lähtökohtaisesti, että se palvelu, mitä asiakas saa, niin se voi olla sosiaalipalvelu tai terveyspalvelu tai sekä että palvelui, ja se voi olla jotain muutakin palvelua vielä, mitkä vastaa siihen asiakkaan palvelutarpeeseen. Ja meillä on vaatimuksena, että me autetaan niitä meidän asiakkaita hahmottaa tätä kokonaisuutta ja me pyritään yhteensovittamaan niitä palveluja sillä tavalla, että asiakkaat, niin kun, ensinnäkin puhutaan vanhoilla termeillä, tai mä tiedän, kai nykyisinkin puhutaan siitä, että me ei luukuteta asiakkaita, ettei heidän tarvitse itse sit ihmetellä niitä samoja prosesseja joka luukulla, mikä tänä päivänäkin vielä on ihan, meillä olisi varmaan jokaisella aika monta hyvää esimerkkiä omasta elämästä tai läheisistä, että miten se on ollut vaikeaa se asiointi, kun tuo sanotaan tätä, ja sitten jo menet kolmanteen paikkaan asioimaan, vieläkin sun asiassa on kesken ja rupeaa jo palaa pinna, siitä tulee vaan kireitä asiakkaita. Niin, yhteensovittaminen siis tarkoittaa sitä, että jo nämä palvelujärjestäjät huolehtii siitä, että se asiakkaan palvelukokonaisuus muodostuu järkeväksi. Ja silloin järjestäjä huolehtii tästä laaja-alaisesta yhteensovitetuista palveluista. Täällä on muun muassa tämmöinen, että täytyy palvelujärjestäjän tunnistaa nämä asiakasryhmät ja asiakkaat. Näitä voi olla nyt esimerkiksi me voidaan eri tavalla niin kuin jäsenellä asiakasryhmiä, riippuu, sitten se voi olla sairauden perusteella. Esimerkiksi nyt vaikka sairaanhoidossa voisin kuvitella, että erikoissairaanhoidossa meillä on sisätautipotilaita, asiakkaita, tai sitten meillä voi olla varhaiskasvatuksen asiakkaita, tai sitten meillä voi olla sosiaalihuollon asiakkaita, eli tavallaan niitä voidaan katsoa kauhean, meillä voi olla äitiysneuvolan asiakkaita, eli me voidaan katsoa niin kuin samaa ihmistä niin kuin monen asiakkuuden tai ryhmän kautta. Ja sitten järjestäjä huolehtii siinä, että ne palvelukokonaisuudet on määritelty ja miten ne myöskin koordinoidaan. Ja itse asiassa osaksi joku sanoikin nyt jo ihan suoraan, että mikä on yksi semmoinen nykyaikainen niin kuin ratkaisu ollut tähän palvelukokonaisuuksien koordinoimiseen siellä asiakastasolla. Mistä nykyisin puhutaan aika monessa paikassa. Mikä on ollut semmoinen menetelmä tai tämmöinen menetelmä, mitä käytetään ja on hyvin yleinen, kun puhutaan. Olisiko se palveluohjaus? Jees, kyllä, kiitos. Palveluohjauksesta on kyse. Ja teillä on tainnut olla jo se palveluohjauksen jakso, eikö vaan? Joo, Mä oon ainakin ilmoittautunut vasta nyt. Joo, okei. Joo, eli osalle on tulos ja osa on ollut siellä. Niin siinähän niin kuin puhutaan asiakastasolla tästä samasta asiasta. Mutta toki se, että niin kuin
palvelun järjestäjä sit huolehtii siitä koordinoimisesta, niin se on yksi osa sitä. No, tuossa on sitten noita muitakin kohtia, mä en niihin nyt, te voitte niitä sitten lukasta vielä. Mennään pikkusen tuohon kansalliseen viitekehykseen. Mä nyt oikeasti yritän krouvisti hyppiä, koska täällä on paljon tätä materiaalia. Käydään vähän STM:ää läpi ja meidän nykyistä hallitusohjelmaa ja sitten sitä lainsäädäntöä. Mutta tuleeko teille mieleen, että mitä muita asioita on, mitkä vaikuttaa palvelutuottamiseen, palvelutuotantoon, kun nuo otsikossa mainitut tämmöiset viitekehystekijät? Voit kirjoittaa chattikenttää tai kommentoida sieltä ihan mikä tuntuu susta hyvältä. Hankintalaki, jees, hyvä, kyllä, juuri näin. Tuleeko teille jotain muuta mieleen, mikä vaikuttaisi muuta kuin lainsäädäntö, jo hankintalaki ja sitten tämmöiset niin kuin ministeriön, tai mitä ehkä tuo ministeriön linjauksissa voi olla, ehkä mä nyt on vähän hankala sitten kysymyksen teille. Järjestämisvelvollisuus, joo, hyvä asta. Kyllä, taloudelliset resurssit, kyllä, juuri näin, olette ihan oikealla jalanjäljillä. Juu, tutkimus- ja kehittämistoiminta vaikuttaa, kyllä. Miten nuo henkilöstöresurssit? Joo, kyllä, juu, tämän päivän oikea ajankohtainen asia. Jees. Vieläkö tulee jotain teille mieleen? Sitten on tietysti nuo kansalliset suositukset, eikö vaan, että meillä on erilaisia suosituksia olemassa teknologia, kyllä, jees. Kyllä, ihan oikein jäljellä olette. Ja sitten, mitä oikeastaan äskeisessä slaidissa oli, niin eikö vaan, että se, että millaisia asiakkaita on, minkä kielisiä asiakkaita. Siis siellä on vaikka kuinka paljon asioita, mitkä vaikuttaa siihen, että mitä tuotetaan ja miten. Et nyt nämä, mitä me tosiaan käydään läpi, nämä on vain yksi osa sitä kokonaisuutta, mutta käydään vähän sitä ylätasoa. Joo, kyllä. Ja sitten on totta, Asta, kommentoit vielä, että on muitakin tahoja, jotka on niin kuin vastuullisia. Ja sitä kautta sitten tullaan muuten siihen yhteistyöhön vielä. Täytyy ehkä huomioida se, että mitä yhteistyön kautta sitten niin kuin yhteistyön toimivuuden tai toimimattomuuden niin kuin takia pitää huomioida siinä omassa toiminnassa. Jossakin voi olla esimerkiksi se tilanne, että jos me ollaan nyt vaikka tuolla pohjoisemmassa Suomessa, että siellä on välimatkat pitkät ja siellä voi olla niin kuin palvelutarjonta hyvin erilainen esimerkiksi yksityisen puolella kuin kun mennään pääkaupunkiseuduun, niin kaikilla näillähän on vaikutus sit siihen, mitä julkisen puolen esimerkiksi pitäisi järjestää, miten niitä asioita niin kuin voidaan ylipäätäkin järjestää. Sosiaali- ja terveydenhuollon järjestelmä ja vastuut. Kun me lähdetään tuolta ylätasot liikkeelle, niin meillä on STM, se, joka on meillä se sosiaali- ja terveysministeriö, joka meillä käyttää tätä niin kuin ylintä valtaa, ohjausvaltaa näissä asioissa. Ja sosiaali- ja terveysministeriö ihan selkeästi on tämä lainsäädännöllisen vastuun taho ja ohjaa lainsäädännön valmistumista. Niin kuin tiedätte eduskunnan toimintatavoista, niin eduskuntahan meillä vahvistaa lainsäädännön ja STM:n alaisuudessahan on sote-lainsäädäntö ja sen sitten valmistelu ja hyväksyminen. Siellä on se oma poliittinen prosessi, mikä ohjaa. Täällä on myöskin hyvin, niin kuin STM:llä on vahva ohjaus sosiaaliturvaan ja palvelujen kehittämiseen ja toimintapolitiikkaa. Eli STM on se ylätaso, joka ohjaa ja on lainsäädännössä niin kuin mukana. Lainsäädännön valmisteluissahan tulee
Ennen vanhaan tuli kuntiin sosiaali- ja terveyspuolelle, riippuu sitten mitä se lainsäädännön uudistus esimerkiksi koski, niin ihan selkeästi sitten kommenteille nämä valmistelut, joita sitten myöskin tuolla STM:ssä on käsitelty siellä valmistelussa. Eli ei se niin yksioikoista kuitenkaan ole, että STM yksin, vaan kyllähän sitä yhteistyötä tapahtuu sitten palvelun tuottajien kanssa, että saadaan sitä näkökulmaa ja esimerkiksi sitä taloudellista näkökulmaa siellä tuotantopuolella. Mutta periaatteessa ohjauksen vastuu on STM:llä ja sitten taas se järjestäminen on nyt siellä hyvinvointialueilla. STM:n alla on nämä virastot, mitkä teillä onkin varmaan tuttuja, ja jollei ole, niin esimerkiksi THL on STM:n alainen yksikkö, sama lääke- ja turvallisuuskehittämiskeskus Fimea, Säteilyturvakeskus ja Työterveyslaitos. Ja sitten siellä on tietysti noita muitakin virastoja ja laitoksia. Eli tässä on se linkki. Myös aluehallintovirastot ja Valvira, niin tämä nyt on vielä, oli STM-sivulla ohjaa ja valvoo toki kunnallistoimintaa, koska siellä on myös sitä toimintaa. Aluehallintovirastoilla ja Valviralla on muun muassa nämä alkoholivalvonnat siellä, niin siksi myöskin kuntia valvotaan. Mutta sitten he valvovat näitä sote-palveluja ja myöntää toimilupia. STM-organisaation alla on tämmöinen sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaat ja palvelut -osasto, missä on palvelujärjestelmäyksikkö. Ja tämän osaston alla on ihan konkreettisesti sit nämä asiakkaan ja potilaan asemaa ja oikeuksia koskevat asiat sekä sote-henkilöstöä ja palvelujärjestelmää lainsäädäntöä koskevat asiat. Täällä on myöskin Hätäkeskuslaitoksen toiminnan ohjaus ja KV-yhteistyö. Nämä nyt lähinnä siksi, että saisitte niinku sitä kokonaiskuvaa siitä, mitä missäkin on. Ja esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan eettinen neuvottelukunta, romaniasiain neuvottelukunta ja vammaisten henkilöiden oikeuksien neuvottelukunta löytyy tämän osaston alta. Varsinkin esimiestyössä ja itse asiassa siis lähijohtaminenhan on kaikkein vaativin, kriittisin ja tärkein johtamistehtävä palvelujärjestelmässä, palvelutuotannossa. Ja mitä paremmin lähijohtaja hahmottaa kokonaisuudet, sitä helpompi se lähijohtamistehtävä on, että tavallaan ymmärtää, että ne asiat ei tule jostain pilvistä, esimerkiksi omalta esimieheltä, joka ei ymmärrä asiaa. Että jos nyt voi puhua hierarkiasta, mitä niin kuin korkeammaan mennään esimerkiksi johtamisjärjestelmässä ylöspäin, niin se työn luonne muuttuu yhä enemmän niin kuin lainsäädäntö- ja ylätasopainotteisemmaksi. Ja siksi myöskin se on niin kuin tärkeää, että oppii näkemään sen, että mitä se on se ylätason tajuaminen, mitä siellä ylätasolla tapahtuu, koska se kaikki vaikuttaa siihen mun yksikön arkeen just tänään, juuri huomenna tai ensi vuonna. Jos olet lähijohtajana, niin sulla on ihan hirveän iso etu sun omassa työssä, mitä enemmän sä hahmotat näitä kokonaisuuksia. Ja nykyisinhän on niin paljon sitä tietoa ja kaikkea niin kuin touhua siellä arjessa jo olemassa, että et voi näitä kaikkia muistaa, mutta edelleen ihan näissä asioissa se sama vanha viisaus kuin niissä muissakin asioissa, kun sä tiedät, mistä sä lähdet niitä tietoja hakemaan, niin saat jo puoli askelta eteenpäin. Tai ylipäätään sä tiedostat edes tästä tietotulvasta, että mitä kaikkea on olemassa. Mikä meillä sitten on STM ja se lainsäädäntö, jotka ohjaa vahvasti sitä meidän arkeen, mutta sitten meillä on ihan selkeästi myöskin meidän demokratian poliittinen päätöksentekokoneisto ja sen ohjaus meille palvelutuotantoon tulee konkreettisesti hallitusohjelmien kautta.
Ja näähän on aina semmoisia tietysti, mistä silloin kun uusia valintoja on tehty, niin mistä niin kuin ehkä olette seurannut tai jollette ole seurannut uutisista, niin käydään aina sitä poliittista kädenvääntöä, että mitä näihin hallitusohjelmiinkin kirjataan ja kuka mitenkin, mutta täällä on Orpon hallitusohjelma nyt sitten ensinnäkin se on vahva ja välittävä Suomi. Ja tässä on nyt muutama nosto näissä dioissa siihen, että miten ne koskee tätä meidän sosiaali- ja terveyspalveluja. Ensinnäkin meidät tunnistetaan hyvin vahvasti maailmalla niin kuin positiivisista asioista, joita on muun muassa se, että me ollaan yksi niin kuin maailman johtavia maita niin kuin kestävän hyvinvoinnin alalla. Meillähän on vuosikausia rakennettu tätä meidän hyvinvointiyhteiskuntaa, vaikka nyt puhutaankin, että se on jo vähän rapistunut ja rapistumassa. Meidän resurssit, talousresurssit ei riitä, henkilöstöresurssit ei riitä, niin kyllä me silti niin kuin tehdään korkeatasoista työtä ja meillä on vahva osaaminen. Me ollaan ihan yksi maailman parhaimpia maita toistaiseksi. Ja meidän nimenomaan nämä koulutus, vaikka meistä ehkä tuntuu välisiltä, kun mäkin olen opiskelija kuitenkin kanssa tällä hetkellä, niin varmaan ikuinen opiskelija, niin vaikka väliin itse tuntuu siltä, että arks mä en niin kuin täältäkään nyt saanut yhtään mitään, niin meillä on myöskin niin kuin ehkä sitä pohjatietoa jo paljon, että se ei aina tunnu niin kauhean isolta se uusi tieto, mitä me saadaan, mutta mehän ollaan ihan oikeasti korkean koulutuksen maa ja meillä on tasokas koulutusjärjestelmä. Meillä on niin kuin ihan sieltä peruskoulutuksesta alkaen niin hyvä tilanne. Meillä on kyllä myöskin sitten niin kuin tämän OECDn raportin mukaan niin haasteita, mitkä me varmaan jokainen täällä tunnistetaan. Eli myös se, että meidän osaaminen on ruvennut heikentymään. Terveydentila sekä eriarvoisuus vaikuttaa ihmisten kykyyn osallistua yhteiskuntaan. Nämähän on nyt niitä asioita, mihin me sit sote-ammattilaisena myöskin pyritään vaikuttaa. Tämä on mielenkiintoinen lause. Mä joudun tämän tarkistamaan tämän seuraavan. Mielenterveyden häiriöt, liikkumattomuus ja ylipainoon liittyvät sairaudet ovat yleistyneet ja ovat yleisimmät syyt työkyvyttömyyseläkkeisiin. Mä olen niin kuin nähnyt enemmän tämmöistä tuki- ja liikuntaelin. Toki nyt niin kuin mielenterveysasiat on ollut niin kuin eläköitymisen syynä pitkään, mutta myös nämä tulevaivat. Mä joutuisin tarkistamaan, että oliko tämä nyt ihan oikeasti näin kirjoitettu, ja se on ihan oikeasti näin kirjoitettu. Liikkumattomuus ja ylipaino on aika kovin nostoi täällä mun mielestä. Sitten meillä on edelleen näitä tämmöisiä näitä kriittisiä asioita, väestön ikääntyminen, palvelutarpeen kasvu, se, että meidän yhteiskunta on ruvennut eriarvoistumaan, sote-palveluiden työvoimapulaa. Niin nämä on niitä ongelmia. Me, jotka olemme sote-puolella töissä, niin me tiedetään tämä hyvin tarkasti, että näinhän se on. Meillä on tällä hetkellä perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon hoitojonot aika pitkiä. Meillä on osa hyvinvointialueista ja alueista, jotka on pystynyt jo niin kuin jonoja purkamaan hyvin pitkälti, mutta esimerkiksi Varsinais-Suomen alue, Varhan alue, niin ei me olla tässä kunnostauduttu. Et mun ymmärtääkseni esimerkiksi Pirkanmaa on huomattavasti niin kuin pidemmällä ollut. Että tavallaan niin kuin rakenteellisia asioita on tehty jo aikaisemmin. Orpon hallitusohjelma viitekehyksenä siis palveluiden tuottamiseen, niin äsken oli lueteltu niitä raportin mukaisia ongelmia, niin ottaa kantaa siihen, että mitä meidän pitäisi tehdä myöskin, että meillä olisi toimiva ja kestävä hyvinvointiyhteiskunta. Ja olen tähän nyt lähinnä ottanut näitä tämmöisiä kiirehdittävää toimia esille. Ja me varmaan nämäkin tunnistetaan kaikki niiksi keskeisiksi asioiksi, mitkä myöskin julkisuudessa on ollut jo jonkun aikaa. Niin perusterveydenhuollon saatavuuden parantaminen ja hoitotakuun toteutuminen vastaanottotoiminnossa ja suun terveydenhuollossa.
kiirehdittävänä toimina ja matalan kynnyksen mielenterveyspalveluiden saatavuus. Täällä on erityisesti tuo lasten ja nuorten psykoterapian pääseminen semmoinen nosto, ja siihenhän on oma lainsäädäntöä sitten myöskin tuloillaan, vai oliko jo tullut. Meillä on ikääntyneiden määrä kasvamassa ihan kauheasti, ja heidän kotona pärjääminen, laitosrakenteiden ylläpitäminen on kallista ja on vaikeaa, ja yleensä ihmiset tykkää siellä kotona asua, niin koti ensin ajatuksella. Mutta miten me sitten saadaan niin kuin entistä huonompikuntoiset ihmiset pärjäämään siellä kotona. Täällä on yhtenä ehdotuksena järjestöavustuksia kolmannen sektorin muun muassa. Ja sitten on tämä sosiaalisen oikeudenmukaisuuden vahvistaminen. Ruoka-apu, ruokajonot, ruokakassijonothan on ollut vuosikausia otsikoissa, että ruoka-aputyö pitäisi vakinaistaa. Ja sitten on pitkäaikaisasunnottomuuden poistaminen, C-hepatiitin eliminointi. Ja sitten on tämä yksi kriittinen asia, itsemääräämisoikeuslainsäädäntö, että sitä pitäisi ruveta edistämään. Mutta nämä on niin kuin te voitte kurkata nyt, ketä tässäkin ryhmässä olette, ja muutenkin, niin kuin, miten nämä koskee niin kuin teidän omia toimialoja, mitä muuta täältä Orpon hallitusohjelmasta löytyy. Että täällä on tosiaan tätä henkilöstön riittävyyttä, saatavuutta ja näitä muita asioita vielä sitä avattu tarkemmin. Eli tämä on nyt se yksi osa, mikä tekee, kun hallitusohjelmassa otetaan kantaa siihen, että mitä pitäisi tehdä, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että meidän päättäjien, esimerkiksi hyvinvointialueilla, niin tulee seurata, mitä hallitusohjelmassa ja lainsäädännössä sanotaan, ja sen mukaan se ohjaa sitä meidän arjen toimintaa, sen mukaan se ohjaa meidän jokaisen toimintaa, myös täällä koulutussektorilla, koska tässähän mä pulisen teille näitä asioita. Joskus kuuluu sellaisia kommentteja, että mitä nämä mulle kuuluu, nämä asiat, että ne on niin siellä ylätasolla, mutta toivottavasti teillä on nyt tämän päivän jälkeen semmoinen olo, että nämä kuuluu teille. Ja oikeastaan ihan kiva jos et ole siellä esimiestyötä tekemässä, niin myöskin se, että niin kuin näet sen tavallaan, että mitkä ne asiat on, minkä kanssa se esimies siellä painii. Että se on yksi tämän päivän kanssa tämmöinen taitokysymys, kun puhutaan alaistaidoista. Ehkä olette kiinnittänyt myöskin huomioon, että mä puhun esimiehestä. Tähän on pitkä juttu, mulla on ihan perusteet sille. Nyt en jaksa viedä aikaa ja paasata, siitä mä en innostu muuten kauhean paljon, mutta mulla on tämmöinen tietty käsitemäärittelyihin liittyvä dilemma mun päässäni, ja mä puhun siksi vielä niin kuin tietoisesti esimiestyöstä tai johtamisesta mieluumminkin. Lainsäädäntöön mä niin kuin menen sen verran, että se, mikä meidän palvelutuotanto ohjaa, niin meillä on tosiaan ne teidän mainitsemat asiat, mitä otitte tuossa esille. Meillä on nämä lainsäädäntöön liittyvät asiat, meillä on ne STM:n erilaiset ohjaukset, meillä on valvontaviranomaisten siellä ohjauskirjeitä, suosituksia, selkeästi he julkaisee niitä ja lähettelee jopa aikaisemmin kuntiin, nyt hyvinvointialueille. Sitten meillä on ne, niin kuin niitä alakohtaisia tai ikäryhmäkohtaisia tai palvelukohtaisia, niin erilaisia suosituksia olemassa, että millaista on hyvä palvelu. Ja kaikkihan ne tarkoittaa sitä, että ne pitää niin kuin huomioida siinä, kun sieltä palvelu tuotetaan. On se sitten palvelunjärjestäjä kuka tahansa, joka tuottaa. Nämä koskee yksityisiä ja julkisia palveluja, nämä kaikki meidän sote-ohjeistukset. Niin ne kaikki asiat, niin ne pitäisi pystyä niin kuin pistää yhteen, ja se pitäisi kaikki pystyä näkymään tämä niin kuin viitekehys siinä meidän asiakkaan ja työntekijän välisessä kohtaamisessa sisäänkirjoitettuna. Ja Suomihan on luvattu ohjeiden ja lainsäädännön maa. Meillä on ihan järkyttävä määrä ohjeistusta ja lainsäädäntöä olemassa. Et ei ole mikään ihme, että esimerkiksi käytännössä ollaan siinä tilanteessa, että esimerkiksi joku laki terveydenhuollon laitteista tuli voimaan
oliko se jo, koska 2012, 15, 17, nyt en muista, niin jos jossakin yksikössä herätään 4 vuoden päästä, että me ei edes tiedetty, että tämmöinen on olemassa. Lainsäädäntöhän on velvoittava, sitä pitäisi noudattaa. Tosiasia on se, että väliseen arki on niin hektistä, että ei huomaa kaikkia muutoksia, tietoa tulee paljon, mutta lainsäädäntöhän on semmoinen, että jollei lainsäädäntöä noudata tai asetuksia, niin silloin on aika heikolla ihan juridisesti. Ja nyt haluaisin myöskin sen asian, että te muistatte, että mitä kuuluu siellä työpaikalla, palvelutuotannossa, palvelujärjestelmissä huomioida asiakastyössä, niin aina lainsäädäntö, niin tylsä kuin se tuntuukin, niin tietyllä tapaa, mitä paremmin hallitset peruspykälät, ei niitä ulkoa tarvitse osata. Mä en olisi koskaan, no joskus nuorempana tyttönä mä osasinkin hyvin ulkoa tiettyä lainsäädäntöä ja työehtosopimuksia. Enää edes yritä niitä opetella, koska ne muuttuu, mutta se, että mä palaudun niin kuin lähteille. Ja sitten mulla on niin kuin muistijälki siitä, että hei, että tähän on joku pykälä olemassa, katsopas Marjo tämä pykälä, ja sitten siellä pykälä edellä mennään. Ja sillä on hirveän iso merkitys, ja se on yksi teidän valttikortti muuten myöskin, että jos ja kun haluatte hakeutua vaativampiin tehtäviin, missä nyt olette, tai haluatte tehdä työnne paremmin, niin mitä paremmin te hallitsette tämän ympäröivän lainsäädännön, niin se on oikeasti iso osa siellä niin kuin asiantuntijaverkostossa toimimista, pärjäämistä ja mitä monipuolisemmin tunnette. Lainsäädännön järjestys lienee teille tuttu. Me lähdetään perustuslaista liikkeelle ja meidän mikään muu lainsäädäntö ei saa olla ristiriidassa perustuslain kanssa. Ja meidän perustuslaki määrittelee tiettyjä asioita. Ensinnäkin se, että julkisen vallan on turvattava jokaiselle riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja nyt me tullaan sitten siihen, että mikä on riittävä, niin sen arvionhan tekee jokainen palvelun järjestäjä alueellaan. Ja tähän yleensä kerätään aika paljon erilaista tilastotietoa taustalle, niin kuin esimerkiksi kieli, niitä hyvinvointitietoja. Tässä on muuten yksi syy, minkä takia RAI-järjestelmä on tullut ikääntyneiden palveluihin niin kuin lainsäädäntöön kirjattuna. Eli sieltä kerätään ihan konkreettisesti sitä asiakastietoa, jotta osataan tuottaa riittävät palvelut hyvinvointialueen alueella. Eli tämä riittävä tarkoittaa aina sitä, että se on tietoon perustuvaa ja se on arvioitu. Siellä voi olla yksittäinen ihminen, joka niin kuin jää jalkoihin, mikä on tosi ikävää, mutta niin se tehdään tietysti ylätasolla se arvio, mikä on riittävä. Ja sitten edelleen myöskin perustuslain mukaan niin julkisen vallan edistettävä oikeudenmukaisuutta yhteiskunnan. Ja nyt tulee hurja harppominen. Täällä on, mulla on tässä esityksessä käytettynä, kun Anu kertoikin, että me ollaan nyt tässä ensimmäistä kertaa yhdessä, niin täällä on Anssi Lähde ja Sanna-Maria Nurmi aikaisemmin ollut, niin mä oon näitä tämmöisiä vanhoja heidän dioja jättänyt teille lähinnä sen takia, että näette esimerkiksi tästä lainsäädännöstä, kuinka monipuolista tämä on. Ja nyt tiedoksi täällä lukee, että mä en ole päivittänyt näitä dioja 24. Anssi on päivittänyt näitä viime vuoden aikana. Niin täällä on lähinnä nyt näkyvissä teille, kun te niin kun teette sitä teidän työtänne, että mikä kaikki, millaisia yleislakeja ja millaista erityislainsäädäntöä on niin kuin siihen esimerkiksi terveydenhuollossa, mitä sosiaalihuollossa, ja te voitte vähän kurkkia sitä, että kuinka tuttua tämä on tämä kuvio teille. Tämähän on ihan niin kuin massiivinen, jos ajattelee katsoa näitä jo 2 slaidia tässä, niin kuinka paljon sitä lainsäädäntöä, joka ohjaa. Ja sitten täällä on vielä se tilanne, että tämä sote-uudistus, niin tähän toi vielä niin kuin paljon uutta lainsäädäntöä, ja ne löytyy täältä. Täällä on paljon niin kuin järjestämiseen liittyvää lainsäädäntöä. Sitten on ihan tähän muutokseen liittyvää. Ja nyt mä pysähdyn ihan pikkusen tähän valvonnan kohtaan. Ja tämä on tosiaan nyt ihan uusi tämä laki sosiaali- ja terveydenhuollon valvonnasta. Se on tullut tämän vuoden alusta voimaan. Ja tämä
kokosi yhteen aikaisemman yksityisen sosiaalipalveluiden ja terveydenhuollon niin kuin, laki yksityisten sosiaalipalveluiden valvonnasta ja laki yksityisten terveydenhuollon palveluiden valvonnasta, siis tämä laki kokoo nämä kaksi vanhaa lakia yhteen ja itse asiassa tiukentaa ja täsmentää valvontaa. Ja tämä valvonta ja sen valvonnan tarkoitus on, nytkin on julkisuudessa milloin mikäkin sektori, milloin se on ollut joku ikääntyneiden palveluiden tai lastensuojelun tai terveydenhuollon yksikkö, mikä on julkisuudessa, kun siellä on voinut näin päästä käymään ja oli valelääkäri ja lastensuojelulaitoksessa kuoli lapsia ikääntyneiden palveluyksikössä, niin ihminen pääsi heitteelle keskellä yötä tai pääsi ulos ja kuoli. Niin tämän tarkoitus on niin kuin vahvistaa niitä toimia, että se asiakas- ja potilasturvallisuus on hyvää ja että ennakolta on huomioitu asiat niin, ettei tämmöisiä onnettomuuksia pääsisi tapahtumaan. Eli tällä haetaan ihan selkeästi tällä valvonnalla sitä palveluiden hyvää laatua. Mutta täällä on myöskin vahva velvoite siihen yhteistyöhön. Lainsäädännössä on sisäänkirjoitettu monta tärkeää asiaa. Ja ne sisältää sen, että tietysti että sen palveluntuottajan tulee olla sellainen, että se pystyy sen toimintansa hoitamaan, oli se sitten ikääntyneiden palveluiden yksikön tai yksikkö tai joku pieni terveysasema tai mikä tahansa. Ja se, että nämä toimitilat, laitteet, välineet tulee olla sellaisia, että ne soveltuu asiakasryhmään. Nämä on niin kuin aikaisemmassakin lainsäädännössä olleita asioita. Kuten myöskin toi niin kuin henkilöstöön liittyvä asia, että täytyy olla riittävä toiminnan edellyttämä koulutettu henkilöstö. Meillä on ollut esimerkkejä, että on jouduttu yksiköt pistämään kiinni, kun henkilöstövajetta on ollut. Ja mä näen, että kysymys ei ole kyllä siitä, että no joo, yksityisen puolella on ollut heikommat palkat joillakin sektoreilla, joillakin on ollut paremmat. Se on niin kuin joskus vaikuttanut siihen, mutta väliin myöskin puhutaan ihan alueellisista eroista, että rekrytointi on esimerkiksi niin kuin isommissa taajamissa kuitenkin ollut helpompaa, kun puhutaan esimerkiksi tämmöisistä enemmän maaseutumaisista alueista ja kaupungeista, niin sitä sote-henkilöstöä on ollut vähemmän saatavilla ja se on myöskin voinut näkyä siinä, että yksiköt on jouduttu sulkemaan. Se, että joku perustaa nyt yksikön eikä saakka sinne henkilökuntaa, ei ole ollut perustajan tarkoituksena. Että kyllähän se on paniikki sillä yksityiselläkin yrittäjällä, joka sen yrityksen perustaa, jos hän saa henkilöstöä. Mutta käytännössähän siinä käy niin, että kun sote-palveluja tuotetaan, niin yleensä me puhutaan sellaisista asiakkaista, joita ei voi jättää siitä heitteille ja sanoa, että heippa, tuossa on ovi, että muuta pois täältä, että näähän kaatuu sitten sinne julkiselle puolelle nämä ongelmat. No sitten on täällä lainsäädännössä nykyisin näin. Lisänä siellä on nuo vuokrafirmat muun muassa tuotu. Oma valvonta on ollut pitkään jo ensisijainen valvonnan muoto, mutta omavalvonnan lisäksi nyt uuteen lainsäädäntöön on kirjoitettu sopimusvalvonnan vaade. Eli se, että kun me tuotetaan monituottajamallin mukaisesti palveluja, niin myös niiden sopimusten noudattamista tulee valvoa ja ne täytyy ennakollisesti pystyä jo huomaamaan. Lainsäädännössä on myöskin lisäyksenä se ihan sama esimerkiksi mikä sosiaalihuoltolaissa on, että henkilöstöllä on ilmoitusvelvollisuus epäkohdista. Eli jos te näette tai huomaatte, että tapahtuu semmoista, että asiakas ei saa laadukasta palvelua, siellä on ihan oikeasti epäkohtaa siinä toiminnassa, että se, esimerkiksi joku prosessi on vaikka semmoinen, että se aiheuttaa asiakkaalle vaaraa, niin siitä on jokaisella meillä ilmoitusvelvollisuus. Ja mitä se tarkoittaa? Kävelen pomon luokse tai sovitulle henkilölle tai pistän sähköpostia, että hei, olen havainnut tällaisen epäkohdan ja mulla on velvollisuus tästä ilmoittaa. Siitä ei saa sanktioida. Se on nyt tuotu vaan tänne valvontalakiin myöskin. Ja se nyt sitten, että palvelutuotanto toimii
ja nimenomaan lainsäädännön puitteissa, suositusten ja ohjeistusten puitteissa, niin on valvonnan ensisijainen niin kuin tehtävä. Eli valvonnalla tarkoitetaan nyt sitä tällä viranomaisvalvonnalla, että valvotaan lainsäädännön ja ohjeiden noudattamista. Ja valvonta jaetaan 3 osaan: on ennakkovalvonta, omavalvonta ja reaktiivinen valvonta. Ja nyt on ihan uutena asiana tämä ennakkovalvonta. Ennen puhuttiin enemmän omavalvonnasta, että se on tämmöistä ennakollista valvontaa. Mutta ennakkovalvonnan uutena muotona on tämmöinen SOTERI-palvelutuottajarekisteri. Tänne kerätään perustiedot kaikista yksityisistä sote-palvelun tuottajista ja varhaiskasvatuksen osalta myöskin, eli palvelusta ja henkilöstöstä. Ja sitten lääkelain mukaiset rajatut lääkevarastot, mitä löytyy. Ja tämä lainsäädäntö koskee myöskin julkisia toimijoita, ja sinne on tulossa myöskin SOTERiin sitten tiedot näistä julkisista yksiköistä. Eli silloin kaikki palvelutuotanto on sama linjalle, että ei ole enää sitä, että aikaisemminhan se valvonta oli pitkälti sitä, että valvottiin yksityisiä palveluntuottajia. Ja julkinen puoli toimi miten toimi. Ja se saattoi joskus olla niin, että julkisen puolella oli ne omat ongelmat, ehkä jopa isommat kuin mikä jossakin yksityisessä yksikössä oli, mutta tavallaan niitä ei tehty näkyväksi. Mutta tämä se ensimmäinen steppi on siinä, että tavallaan ne kaikki taustat sekataan, että se yritys voidaan tai julkinen yksikkö tai ylipäätään tämä palvelutuotantoyksikkö voidaan rekisteröidä SOTERiin, niin siellä on lainmukaisesti hoidettava ne velvoitteet ja siellä ei saa olla maksuhäiriöitä. Siellä täytyy olla tiettyä luotettavuutta. Siellä on siellä laissa lueteltu monta kohtaa, mikä palveluntuottajan tulee täyttää. Oma valvonta. Tähän on sellainen muutos tullut, että palveluiden järjestäjien, eli hyvinvointialueiden tai niiden yksityisten palvelujärjestäjien, jotka tuottaa suoraan asiakkaalle ostettavaa sote-palvelua, tulee tehdä tämmöinen omavalvontaohjelma. Tämä on uusi taso. Ja omavalvontaohjelma on julkinen. Ja siinä pitää olla muun muassa, miten nämä kaikki velvoitteet hoidetaan. Ja se sisältää myös palveluyksiköiden omavalvontasuunnitelmat ja lääkehoitosuunnitelmat. Nuo lyhenteet on OVS, omavalvontasuunnitelma, ja LHS, lääkehoitosuunnitelma. Ja tämän lain mukaan tulee myöskin velvoite kerätä palautetta ja julkaista ne seurantatiedot 4 kuukauden välein ja toimenpiteet, jos huomataan, että siinä omavalvonnasta nousee jotain epäkohtia esille. Tämä on brand new juttu tämän vuoden alusta. Saas nähdä, miten nämä järjestäytyy. Eli tämä omavalvonta sisältää nyt tämän sopimusvalvonnan. Mäkin olen monta vuotta ollut aika tukka pystyssä, koska sopimusvalvontaa mekin harrastettiin sitä ei ollut kirjattu minnekään. Se oli väliin tunnistettiin tarkemmin se, että niitä palveluiden laatua valvotaan, mikä on tosi vaikeaa, kun sä menet ulkopuolisena esimerkiksi tekemään jonkun ennalta ilmoittamattoman käynnin. Mutta sitten se sopimusten valvonta pitää sisällään sitä, että nämä kaikki sopimukselliset velvoitteet, se voi olla laskujen maksamisesta alkaen, että ne on kunnossa. Oma valvonta on yksi osa johtamista. Ja jos näitä puutoksia muuten havaitaan, niin nämä on sanktioitavia myöskin sit ihan lainsäädännön mukaan. Tämä on ollut väliin vähän semmoista hampaaton touhua. Että sä oot voinut suosituksia kirjoitella, mutta sitten nuo meidän valvontaviranomaiset, eli avin ja Valviran viranomaiset, niin hehän voi sitten vahvemmin vielä sanktioida. Eli reaktiivinen valvonta tarkoittaa sitä jälkikäteisvalvontaa, kun joku tekee kantelu esimerkiksi palvelusta. Suositeltava marssijärjestys on aina se, että jos olet yksityisellä tai julkisella puolella töissä, eikö vaan, että ensin sä saisit itse sen palautteen. Mehän toivotaan jokainen työntekijä, että mieluummin mä itse saisin sen, tai sitten ainakin mun esimies tai se esimiehen esimies, mieluummin niin kuin se, että se menee suoraan esimerkiksi aville jälkikäteisenä.
Ja sitten tässä on vielä tosiaan tämä viranomaisvalvonta, eli aikaisemminhan, kun ennen hyvinvointialueet valvontaviranomaiset oli myöskin ne kuntien valvontaa hoitavat henkilöt, ja se valvontatehtävä oli ensisijaisesti siellä kunnalla. Nythän se on niin kuin hyvinvointialueella sen niin kuin omavalvonnankin niin kuin puitteissa, mutta valvontaviranomaisia suoraan niin on Valviran ja avin viranomaiset. Täällä on sitten tuo kantelu, mikä perustuu tuonne hallintolakiin, minkä voi tuonne valvontaviranomaisella tehdä. Ei nyt mä muuten sanoisin väärin, en mäkään koskaan valvontaviranomainen ollut, vaan mä oon tehnyt valvontaa viranomaisena. Ja täällä on sitten nämä viranomaisvalvonnan keinot, on muun muassa nämä ohjaus- ja arviointikäynnit, ja sitten on tarkastusoikeus perustellusti ja ennalta ilmoittamatta, ja sitten on nämä ohjauskehotusmääräys tai pakkokeinoina sitten, että jos ei sitä säädöspohjaa noudateta. Kyllä se valvonta, se ihan oikeasti se on sitä, että kaivetaan pykäliä esille ja katsotaan, miten pykälien tai suositusten mukaan esimerkiksi henkilöstömitoitukset täyttyy. Henkilöstön koulutusvaatimukset suhteessa myönnettyihin lupiin, koska meidän Valvira ja aluehallintovirastot on myöskin niitä yksiköitä, jotka myöntää toimiluvat. Ja meillähän sote-palvelut ei saa toimia ilman, että meillä on toimilupia olemassa. Julkisen puolen ei tarvitse hakea lupia, mutta yksityinen puoli joutuu hakemaan luvat. Ja toi Valviran ja aluehallintoviraston niin kuin välinen työnjako on sellainen, että Valvira on kansallisen tason virasto, joka sitten ohjaa myös aluehallintovirastoja, jotka toimivat omalla alueellaan. Et meillä on jokaisella, itse asiassa nyt mä en ole ihan varma enää, että miten ne menee nuo avien rajat suhteessa näihin hyvinvointialueiden rajoihin, että ainakin aikaisemmin siellä oli semmoista problematiikkaa, että joku avi niin kuin, tai ensinnäkin avien kesken oli vähän toimintatapaeroja, ja sitten saattoi olla niin, että Valvira ja avi ohjeisti pikkusen eri tavalla, ja kun on näitä meidän kansallisia yrityksiä, ja sitten on tämmöisiä pienempiä yrityksiä, niin se oli vähän sellainen sekava viidakko, mutta periaatteessa siis avit on aina siellä ne tietyllä alueella toimivat, ja nyt en tiedä tosiaan, että onko jonkun hyvinvointialueella esimerkiksi 2 avia, en osaa sanoa, en ole laittanut karttoja päällekkäin. Mutta te sitten tiedätte, että onko teidän oma hyvinvointialueella, jos te siellä julkisen puolella toimitte, niin 1 vai 2 avia esimerkiksi. Ja se voi olla ihan mielenkiintoista, jos pääsette näkemään tätä valvontaa, miten se käytännössä toimii. Et mun mielestä Varha-alueella esimerkiksi on tämmöinen valvontakeskus ihan perustettu. Että onko se sitten niin, että ne avit toimii vielä pikkusen eri linjauksilla. Ei pitäisi toimia. Että kyllä heidänkin sitten toiminnat pitäisi olla samanlaisia. Mä oon nyt pitkäksi aikaa näihin pysähtynyt, ja nyt mä